vaan tässä Facebookiin kirjoittamani kirjoitus yhdestä valokuvasta, jota mä kattelin kauan ja sitten kirjoitin Facebookiin, mitä ajatuksia se minulle tuottaa. Tässä valokuvassa on patsas. Itse asiassa tämä patsas ei ole niin kuin patsas yleensä jossain puistossa, vaan tämä patsas on nähtävästi jonkun talon seinässä ja ulkonema siitä. Tässä patsaassa Jeesus on vangittuna. Ja kaksi ihmistä pitää häntä kiinni. Ja sitten ympärillä olevat ihmiset ovat kovin kiinnostuneita siitä, mitä Jeesukselle tässä tilanteessa tapahtuu. Tässä kuvassa patsaassa on myös sellainen ihminen, joka verhojen takaa tuijottaa tätä tilannetta. Kaksi ihmistä siis retuttaa Jeesusta ja monet ihmiset ovat kiinnostuneita, mitä Jeesukselle tapahtuu. Tuokin, joka on tuolla verhon takana, niin ei osallistu itse retuttamiseen ja kiduttamiseen, mutta ei malta olla katselematta, mitä sille tapahtuu. Jeesus on hyvin avuttomana tässä ja tästä patsaasta tulee sellainen kuva, että nämä ihmiset saa tehdä Jeesukselle mitä tahtovat. Jeesus on sidottu ja vangittu ja hyvin hauras tässä kuvassa. On vahvempiensa vankina. Vapaus. Jeesus Kristus on vapaus. Vapaus vangittuna. Totuus. Jeesus Kristus on totuus. Totuus kahlehdittuna. Valheen koko voimalla. Alistajien kynsissä vapauttaja. Synti. Ja valhe. Ja alistus. On kahlinnut sielujemme pelastajan. Ja saa nyt tehdä sille mitä tahtoo. Mä laittaisin tämän kuvan tähän videon kanteen, mutta koska tämä ei ole minun omaisuuttani, niin minä en voi laittaa. Laitan tähän sitten jotain muuta. Tästä kuvasta tulee sellainen mieleen sellainen tilanne, että hiiri, joka on kissan kynsissä, ja kylläinen kissa leikkii sillä. Se kissa tulee kuolemaan. Jeesus on tässä kuvassa just sen näköinen, vahvempiensa vanki, luoja Jumala, luotujensa vankina. Ja ihmiset siellä ympärillä ei malta olla osallistumatta. He eivät osallistu tähän kidutukseen, mutta eivät malta olla katselematta. Mitä sille käy? Mä haluan nähdä. Mä haluan nähdä, mitä ne tekee sille. Ja nämä kaksi, jotka pitää Jeesusta kiinni, nauttivat tästä tilanteesta. Ne on lihaksikkaita ja ne pitää hauskaa. Jeesus on hauras. Jeesus on rakkaus ja on vihan vanki.
mä luen tän, mitä mä kirjoitin tähän tästä, kun mä kattelin tätä kuvaa. Kirjoitukseni pohjautuu siihen ymmärrykseen, mikä minulta on, mikä minulla on Raamatusta tästä tilanteesta. Katselin kuvaa kauan, ja näin minä ajattelin katsellessani sitä. Saadessaan Jeesuksen eteensä, Pilatus katsoi silmiin miestä, jota piti syyttömänä. Syytön mies katsoi takaisin ja tiesi, että tuo maaherra tuomitsisi hänet kuolemaan. Pilatus näki syyttömän silmissä sääliä, varmuutta, rohkeutta. Pilatus ajatteli tuon miehen tietävän jotain, mitä hän ei tiedä, ja se ajatus häiritsi Pilatusta. Syyttömän silmissä näkyi myös suru ja ripaus pelkoakin, mutta silti kaiken alla paistoi rauha ja varmuus. Syytön mies oli Pilatuksen edessä kerrassaan ristiriitainen henkilö. Siinä kaksi miestä katselivat toisiaan silmiin. Pilatus, jonka käsiin syytön mies oli annettu, ja Pilatus saisi tehdä miehelle mitä tahtoi. Syytön mies, jonka käsiin oli annettu kaikki, ja siis myös Pilatus. Syytön mies ymmärsi tämän, mutta Pilatus ei ymmärtänyt. Syytön mies ymmärsi, että kaikki on hänen käteensä annettu, ja hänet tullaan tuomitsemaan ihmisten käsiin, jotka hän aikanaan tuomitsee. Siinä kaksi herraa katsoivat toisiaan silmiin. Kaksi herraa, jotka molemmat tuomitsisivat toisensa. Pilatus tuomitsisi Jumalansa kuolemaan, ja Jumala tuomitsisi tuomitsijansa aikanaan todennäköisesti kadotukseen. Raamattu ei kerro, kuinka Pilatuksen kävi. Sitten Pilatus luovutti Jeesuksen, syyttömän miehen, sotilaiden käsiteltäväksi. Siinä hän oli, Jumala luotujensa vankina, Jumala luomiensa ihmisten leikkikaluna, Jumala ilman lain suojaa. Silti yhä Jumala, laki. Silti yhä Jumala, jonka kädessä nämäkin tapahtumat olivat. Yksin. Kaikkien hylkäämänä, opetuslastensakin. Susien raadeltavana, uhrikaritsa. Luodut saivat tehdä hänelle mitä tahtoivat ja tekivätkin. Kukaan ei voisi Jumalaa ihmisten käsistä pelastaa. Jumala kuolisi. Kuolisi omasta tahdostaan ja täyttäisi näin kirjoitusten viimeisenkin kirjaimen, ja sana olisi tullut todella lihaksi hänen vaelluksessaan. Hän oli ja on sana, ja sana on Jumala. Pimeys ei tätä käsittänyt, eikä tulisi koskaan käsittämään. Siinä hän oli, ihmisten armoilla, ja nämä ihmiset ottaisivat tästä hetkestä kaiken ilon irti. Voi kuinka pimeys pitikään hauskaa. Ruoskioiksi valikoitui ihmiset, jotka nauttivat työstään. He nauttivat jokaisen ruoskan iskun sivalluksesta Jumalansa lihaan. Hymyillen he katselivat, kuinka liha irtosi luusta ja veri lensi. Voi kuinka he syytöntä miestä pilkkasivatkaan. Tämä Jumala oli ihmisten käsissä kuin hiiri kylläisen kissan käpälissä. Hiiri kuolisi varmuudella, mutta vasta kun kissa on ensin leikkinyt sillä aikansa. Hiiri kuolisi, kunhan kissa saisi siitä tarpeeksensa. Silti kirjoitukset sanoivat, ettei yhtäkään luuta Jumalalta murrettaisi. Eikä murrettu, mutta kaikkea muuta sitten saikin tehdä. Lopulta Jumala naulattiin ristiin, ja hän huusi. Se on täytetty, ja antoi henkensä. Jokainen veripisara, jonka hän vuodatti syystä. Hän vuodatti verensä, jotta hänen verensä pesisi meidät puhtaiksi. Hän vuodatti verensä, jotta jokainen, joka häneen uskoo, eli ei pidä häntä valehtelijana, pyhittäisi elämänsä totuudessa, Jumalan sanoissa, ja seuraisi näin hänen esimerkkiään. Seuraisi häntä kuuliaisena. Ensimmäinen Johanneksen kirje. Alusta yksi eteenpäin. Mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet,
mitä katselimme ja mitä käsin kosketimme, siitä me puhumme, elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi, ja me olemme nähneet sen ja todistamme siitä ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli Isän tykönä ja ilmestyi meille. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, että teilläkin olisi yhteys meidän kanssamme, ja meillä on yhteys Isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja tämän me kirjoitamme, että meidän ilomme tulisi täydelliseksi. Ja tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet, ja jonka me teille julistamme, että Jumala on valkeus, ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin me valehtelemme, emmekä tee totuutta. Mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme, ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa, veri puhdistaa meidät kaikista synneistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme, ja totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelijaksi, ja hänen sanansa ei ole meissä. Ensimmäinen Johanneksen kirja 2:1 eteenpäin. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ette syntiä tekisi. Mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meillä on puolustaja Isän tykönä, Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Ja hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien. Ja siitä me tiedämme hänet tuntevamme, että pidämme hänen käskynsä. Joka sanoo, minä tunnen hänet, eikä pidä hänen käskyjänsä, se on valehtelija ja totuus ei ole hänessä. Mutta joka pitää hänen sanansa, hänessä on Jumalan rakkaus totisesti täydelliseksi tullut. Siitä me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Hän ei kuollut heidän puolesta, jotka tietävät, mitä tekevät, mutta eivät kadu syntejään. Hän kuoli heidän puolesta, jotka tietävät, mitä tekevät, ja siksi ymmärtävät myös katua. Hän ei kuollut heidän puolesta, jotka eivät tiedä, mitä tekevät, sillä he eivät edes välitä ottaa asioista selvää, ja vaikka ottaisivatkin, he eivät usko. Ja hän kuoli heidän puolesta, jotka eivät tiedä, mitä tekevät, mutta ymmärryksen saatuaan pyytävät syntejään anteeksi, ja katuvat pimeyden töitään. Hän ei kuollut, jotta voisi tuomita ymmärtämättömiä kadotukseen, sillä silloin me kaikki olisimme siellä. Vaan hän kuoli, että ymmärryksen saaneet ymmärtäisivät myös anteeksi häneltä pyytää. Johanneksen evankeliumi 15.22. Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä, mutta nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustavat. Johanneksen evankeliumi 15.13. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Johanneksen evankeliumi 17.17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Ajattelin myös näin. Katsellessaan, kuinka Jumalaa ihmiset kiduttivat, pimeys ei seisonut kädet taskussaan. Pimeys toimi aktiivisesti koko ajan. Pimeys pyrki saamaan Jumalan pojan epäilemään. Pimeys kuiski pojalle jotain tämän tapaista. Et ole mikään Jumalan poika. Jos olisit, olisitko nyt tässä? Nuo ihmiset hän vihaavat sinua. Tekisikö Jumala omalle pojalleen näin? Huuda, että kadut. Huuda, että et ole Jumalan poika ja Jumala on päästävä sinut vapaaksi tai ainakin nopeuttaa kuolemaasi. Vähentää kärsimyksiäsi. Huuda ja ehkä Jumala armahtaa sinua. Tämän sanottuaan pimeys kipitti nopeasti kauemmaksi, sillä pelkäsi Jumalan tekevän hänelle jotain vangittunakin. Pimeys tiesi, mitä teki. Kiitos, Jeesus.